Moi kaikille! Mä oon Härkösen Pauliina, kuvataiteilija ja taiteen pääopettaja Linnalan opistossa ja kuvataidekoulussa Savonlinnassa. Tämä on taidemaalauksen työkalupakki verkkokurssi. Tässä verkkokurssilla voit opiskella 5 eri taidetekniikkaa. Ja kurssi on hyvä alkusysäys maalaustekniikoihin, jos haluat vaikka osallistua paikkakuntasi kurssille. Tämä tässä on Haltsu, Punkarin paimenkoira. Hän rakastaa olla kuvissa ja siksi hän halusi tulla myös esittelemään tämän verkkokurssin. Tervetuloa! Tässä taiteen verkkokurssin 4. osassa kokeillaan nyt maalauksellista monotypiaa. Tuolla on valmiita vedoksia. Monotypiahan tarkoittaa sitä, että ei niitä tule kuin yksi aina kerrallaan. Eli se ei ole varsinaisesti semmoinen grafiikan menetelmä. Se on sekoitus maalaamista ja grafiikkaa. Mutta tosiaan yksi kappale tulee ja tuolla on erilaisia vedoksia tuolla seinällä. Maalauksellinen monotypia eroaa grafiikasta siinäkin, että sitä vedosta pystyy vielä jatkamaan. Eli jos ei se näytä siltä, että se nyt onnistuu ihan täydellisesti, niin sitä pystyy vielä jatkamaan. Maalaukselliseen monotypiaan materiaaleja tarvii tämmöisen lasilevyn. Mä pidän siellä alla valkoista paperia, että näen sävyn. Sitten tarvii tietysti akryylivärejä, joita tässä on se tutuksi tullut kokoelma perusväreistä. Sitten tarvii paletin, jossa sekoitellaan värejä. Mä käytän itse tuommoista maalisivellintä, jolla tehdään se pohja. Ja sitten mä käytän tämmöistä raaputustikkua, jolla piirretään se kuva. Ja sitten erilaisia siveltimiä, riippuen siitä, että mitä on tekemässä, jolla sitten voi maalata siihen levylle semmoisia yksityiskohtia. Sitten sen akryylivärin hidastamiseen, kuivumisen hidastamiseen tarvitaan tämmöistä retarderia. Sitä laitetaan sen värin joukkoon, niin se on muokattavissa vähän pitempään tuossa levyllä. Papereina mä oon käyttänyt ihan erilaisia akvarellipapereita. Voi käyttää myöskin grafiikkaan tarkoitettuja papereita, jos haluaa. Ja aletaan tekemään. Aloitetaan sitten tämän maalauksellisen monotypian tekeminen. Mulla on nyt ideana, kun olen viime aikoina lukenut japanilaista runoutta, niin tehdä sitten semmoinen japanilaisvaikutteinen työ. Ja aloitetaan sillä tavalla, että tuohon akryyliväriin sekoitetaan pikkusen retarderia, että saadaan semmoinen notkeampi väri sinne taustalle. No ja sitten siitä maalataan taustalle tämmöinen yksivärinen alue, tai värihän voi tietysti vaihdellakin siinä, mutta alue kuitenkin, jolle voi alkaa sitten piirtämään tuolla puikolla. Noin, laitetaan tuo hetkeksi syrjään ja otetaan tuosta tuo puikko käyttöön. Ja ajatus on nyt tehdä tähän semmoinen kirsikan oksa. Ja tosiaan tuolla puutikulla tai puikolla, miksi mä sitä äsken sanoinkaan, niin sillä
vähän pystyy työntelemään tuota väriä syrjään tuosta. Noin. Sitten tehdään sinne muutamia kirsikan kukkia ja mä teen nyt niitä ihan tämmöisellä valkoisella värillä. Se saa jäädä tolleen pikkusen paksummaksi se väri siihen, se leviää sitten mukavasti siinä, kun tämä kuva sitten painetaan tuonne paperille. Sitten piirretään tuohon varteen vielä vähän tummia. Mulla on nyt ihan mustaa akryyliä. Ja voi tuota puutikkua käyttää aina tuolla akryylivärissä ja sitten piirtää sillä tuonne lasilevylle sitä viivaa, mitä on tekemässä. Ja nyt kun ei toisteta tosiaan luontoa ihan valokuvamaisesti, niin luovuudella on tässä sitten mahdollisuus kukkia. Ja laitetaan muutamia tuollaisia mustia vähän niin kuin sellaisia nuppuja sinne. Noin, sitten viimeisenä vielä laitetaan muutama tommonen keltainen kukan keskusta sinne. Koskaan ei tässä tekniikassa voi varma olla, että mitä sieltä sitten tulee, mutta sepä onkin tämän tekniikan se hyvä ja huono puoli. Ja katsotaanpa, mitä tästä nyt sitten tulee. Eli sitten varovasti paperi tuohon päälle. Katsotaan, ettei se ainakaan liuvu siinä paikallaan. Ja sitten pyyhitään kankaalla kuva tuohon paperille. Tässä voi käyttää kaikki vanhat teepaidat ja muut vähän rispaantuneet vaatteet. Taiteessa kaikki sellaiset on hyviä. No niin, ja sitten nostetaan varovasti tuo paperi pois ja katsotaan, mitä sieltä syntyy. Näitä monotypioita sitten on mahdollista jälkeenpäin myöskin käsitellä. Mä oon nyt ottanut mustetta ja terätussin ja tällä teen muutamia yksityiskohtia sitten. Terätussilla työskentely on aika semmoista vapaata myöskin. Kannattaa olla tämmöinen suttupaperi tässä vieressä, johon voi välillä putsata tuota terää ja kokeilla, että se kunnolla juoksee se muste siitä terästä. Tähän toiseen vedokseen mä teen noita pisteitä kukkiin myös.